Mä oon tällä hetkellä, tuossa on Kirkkaniemen, mä oon varmaan tossa. Ja tuolla olen tällä hetkellä tavoitteena mennä tänne. Ja sieltä sitten palata ehkä toisinpäin. Syödä varmaan lounas tuolla. Ja lähtee tänne sitten. Tuossa on Kaarinan ylläpitämä Kaarinan polku sitten. Sieltä ehkä päästään Ruskoon sitten. Ja mä otan nytten. Tommonen tulee mukaan. Kuvaa videota Street Viewiin. Täällä on nyt se meni varmaan -12 astetta. Lämmintä. Joku tuolla koputteli puuta, mutta ja muuten on aika hiljasta. Noniin. Siellä se nyt nököttää. Täällä on paljon tämmöistä näin eläinten jättämiä jälkiä täällä näin maastossa. Ihan kiva mennä tuoreessa lumessa. Sen verran kylmä kyllä on, että ei tee mieli ottaa kovin usein kännykkää pois taskusta. Vaikka on hyvät, jossin motoniteista uudet hanskat, niin sitten kun on käsi pois hanskoista, niin se aina viilenee aika hyvin. Nyt oli semmoinen paikka, että oli pakko käyttää kännykän karttaa, kun tuolta tuli, tai siis polku tuli, liittyi tähän tiehen, mutta sen jälkeen ei ole mitään merkkejä näkynyt tätä Birgitan polusta, eli ei ole näkynyt keltaisia palloja missään. Mutta kartan mukaan mä oon ihan oikealla reitellä ja tästä pitää mennä vielä eteenpäin. Ja nyt tämä pikkutie liittyy isompaan tiehen. Tuolla on kyltit jo. No niin, olen oikealla reitillä. Suuntana vähän riutan laavuekaan. Ei ole täällä kukaan mennyt sitten viime sateiden. Oho. Vähän naksahtaa. Jäässä näyttää olevan, paitsi ehkä tuolla vähän vettä. No, joo, laudat naksuu aika hyvin. Mä muistan tämän pätkän. Oliko se 2022, niin 4 vuotta sitten menin tän osuuden myöskin talvella. Ja silloin oli tuulta. Ja tää oli ihan kauhea mennä tämä pätkä. Oli kunnon nieto, lumikinokset, missä piti harppua. Ja nyt on sen aika paljon vähemmän lunta vielä. Nyt on vasta tammikuuta tosiaan. Niin nyt pitäisi olla hiukan helpompaa. Sitten on vähän hankalampi
Siinä on polku. Ja tuolla toisella puolella ihan kukkulan päällä näkyy toinen polkuverkki. Joten tästä vesistön ylityksi pitäisi päästä. Kestääkö jää? Ei, tää on vähän loskaa heti tässä näin vasta. En usko, että kestää tämä jää. Mutta ei mulla ole muita vaihtoehtoja. Ehkä mä kierrän hiukan tuolta, katon tilannetta ja koitan nyt jonkun reitin. Joo, jos kävi niin, että tähän kun astui, niin tämmönen jäälautta lähti irti kokonaan. Siinä oli ihan vettä tossa noin. Niin ei tästä kyllä uskalla mennä läpi. Mä varmaan koitan päästä tuonne metsään ja metsää poikki tuun tästä kohtaa yli. Tää on kiva, kun täällä on pistetty tämmöisiä pieniä penkkejä sinne sun tänne. Tää on hyvä maisemapaikka ja pieni kuulaus vettä tässä vaiheessa. Täällä alkaa kuule vesi jäätyy. Joo, ihan jäähileistä koko vesipuolella. Pitää pistää takin sisään tämä näin nyt. Ja sitten jatkaa matkaa tonne. Vihdoin pääsee pois täältä näin voimalinojen alta. Tällä kertaa meni huomattavasti helpommin reissu. Ja nämä GoProsta loppuu akku. Pitää vaihtaa semmoinen sinne. Niin. Mutta joo, nyt meni huomattavasti helpommin reissu kuin 4 vuotta sitten. Muistan, että silloin oli paljon enemmän lunta ja tämä oli todella raskas tämä reissu. Tai tämä osa reitistä. Piti tarpoa, mutta silloinkin metsässä oli helppo mennä. Sitten mä vaihdan GoProon akun. No niin, ensimmäistä kertaa koitan, että reissun aikana lataan akkuu. Siinä sen pitäisi alkaa lataamaan, että tosiaan veikkaan, että on sen verran pitkä reissu, että ei muuten riitä akku. Mutta kokeillaan se nyt jonkin verran saisi tänne vaikka ladattua yhteen akkuun lisää. Joo, jättää sen sinne. Saavutin tähän näin polkujen risteykseen. Mä tulin Birgitanpurulta ja tosta pääsis Kaarnanpolulle. Mutta Vähänriutan laavun vieressä on toinen kohta, missä Kaarnanpolku yhdistyy tähän näin. Mä siirryn siitä vasta Kaarnanpolulle. Joten tästä jatketaan. Täällä on selvästi enemmän ihmisiä jo ollut. Mutta 2,5 kiloa Vähänriutan laavulle. Aika hidasta on ollut matkanteko, mutta ei voi mitään. Lämmin tulee tähän näin kun kävelee. Mulla on nyt tänne kerrasto alimmaisena. Sitten on suoraan housut. Ja sitten on tämmöinen villapaita tässä näin tuulipuun alla. Sitten on kaulahuivi, se on kyllä tärkeää täällä. Ja nyt on ollut hyvät hanskatkin muodossa, niin näiden tumppujen alla on ollut nyt noita nahkahanskat vielä, mutta mä olisin äsken ne nahkahanskat pois, kun tuli hikoille kädet. Toinen joku merkki, minnekäs saavutaan. Pitää vähän kiertää tämmöisiä näin
matalalla oli puita, kun mulla on se kamera GoPro tuolla noin pään päällä, niin se ikävästi ottaa vähän kaikkea. 1,7 kilometriä vääryyttä. No niin. Okei, kertoo, että kiinteistö ja sillä johtavat ihan yksityisaluetta. Tilapäinen sieltä. No joo, sit se vähän näyttääkin. Joo, kyllähän tosta pääsee. Hetkinen. Polku suljettu. Mä oon... Okei. Tässä on pakko ottaa kyllä kompassi käyttöön, että selviää, että minne tässä nyt pitää mennä. Mutta hiukka mennä tosta pohjoiseen ilmeisesti. Mistähän mä oon tullut edes? Siis ehkä tässä nyt kertoo, että tuolta mä oon tullut, mutta ei sitä kyllä selvittäisi näin. Ihan ihme. Tuossa muuten otan noin kyltti, niin tässä on väärin. Mikäs kyltti tää sitten on? Onko tämä nyt se paikka, minne pitää mennä, vaikka tää nyt se suljettu polku? Joo, tää on varmaan se polku, minne pitäisi mennä. Mikä tuolla on vielä joku kyltti. Tuolta mä tulin. Sen mukaan siellä on Kaarnan polku. Ja mä katsoin kartasta, niin kyllä siellä on pieni pätkä Kaarnan polku, mikä vie ainakin Evertin kivelle. Mutta itse tosiaan Vähriutta on vielä tuolla päin ja sieltä menee sitten toinen polku Kaarnan polulle. Jossain vaiheessa nyt oli vielä noi hiihtoladutkin, mutta vielä ei ole tullut niitä vastaan. Täällä on tietysti latua, mutta ei ole tehty nyt vielä. Ehkä ne tehdään jossain vaiheessa. Vaan nyt siis, olisiko ollut tuo, eikä tonne mä oon menossa, niin mä oon jossain tossa kohtaa varmaan. Ehkä jossain tossa kohtaa. Just tuli kyltti, että 300 metriä vielä laavulle. Tuon näkyy toi noin. No en ole varma mikä toi on. Toi ei ole se laavu, vaan toi on yksityinen joku leiripaikka. Olisiko joku hiihtäjien. En ole varma. Mutta se olisi osa niin yksityisaloittaa, sinne ei sano mennä, mutta laavu on ihan sen jälkeen toisen järven rannalla. Joo, Taival Pirtti, se oli yksityisalue. Tuolla on sitten se ihan laavukin. Pikkasen savutuoksu, onkohan täällä joku paikalla. On kiva, että olisi lämmin kota. Ei tuu savua sieltä Vähriutan laavun savujuusta, mutta mennäänpä katsomaan. Hetken aikaa kesti ennen kuin sai tulen syttyä, mutta nyt se vihdoin taisi lähteä. No niin. Sitten olisi... Näin taas olisi kota. Sitten olisi
trangian aika. Syön lounaan täällä. Pistin sinne pikkasen nuotion, niin lämmittelen tarvittaessa sitten käsiäni. Joo, täällä oli yksi toinenkin retkeilijäryhmä, mutta ne lähti nytten. Sieltä vähän polttopuita. Mitäs eroa näillä on? En mä tiedä, tuota mä niitä otin. Ja nyt vaan hiukka lisää vielä. Hetki kesti ennen kuin trangia syttyi. No niin. Tää syttyi ihan hyvin, niin nyt pystyy lämmittelemään. Sitten pistän vettä kiehumaan ja retki, eväs, lounas ja sitten teetä keitä vielä. Ei ollenkaan paha. Siellä se akku on latautumassa. Siellä on nykyisessä akussa taisi olla 10% jäljellä, kun mä saavuin tänne. Että mä ehkä vaihdan ton mun kolmannen akun tonne kameraan ja pistän ton kakkosakunkin tänne latautuu nyt ruoan ajaksi. Hyvin mulla on lähtiessä 1 täysakku kamerassa ja 2 latautuvaa akkua, joista toinen on varmaan melkein valmis jo. Tässä kävi niin, että toi GoPro oli tuolla jonkin aikaa seissyt paikoillaan. Hetken, miksi se kuvaa? Ja katso. Mutta oli seissyt paikalla, se oli kylmettynyt, niin sitten kun otin sen akun sieltä ja pistin lataukseen, niin se vaan vilkutti. Ei lähtenyt lataamaan. Niin. Sitten kun pistin hetkeksi taskuun, niin sitten se ehkä toikin vilkuttaa jotain, että se on ihan kylmä se akku. Pitää ehkä ottaa pois ja pistää taskuun hetkeksi. Siellä se nuotio palaa. Kuppi teitä mukana. Ruoka siellä likoamassa. Ja voi käydä pikkasen kierroksen tekemässä tässä näin. Mä oon nyt tuolla vähän riutassa. Ja tuolla on se Evertin kivi, mikä siellä yhdessä kyltissä mainittiin. Tämän kartan mukaan sieltä lähtee joku polku eteenpäin. Niin mä veikkaan, että mä lähden tästä takaisin. Ja menen sinne Evertin kivelle. Liityn tonne noin tielle. Ja tuolla on sitten vielä, tuolta pääsee polku. Ootas. Mikäs kohta se tuolta? Joo, se tulee tähän näin. Siinä menee tosiaan polku. Joko tonne päin. Eli jos mä päätän, että mä menen tänne. Ja täältä lähestyn sitten Ruskoa. Rusko on ihan jossain tässä kohtaa sitten. Niin semmoinen suunnitelma olisi nyt. Sitten sieltä sain joko kyyni kotiin tai bussilla kotiin. Semmoinen ruoka tällä kertaa. Olen täällä pakkailmassa ja kaikki on ihan... No, narut on jäätynyt. Toi nuotio oli ihan kiva kyllä, että on lämmittänyt ja siinä on hyvin pystynyt lämmittelemään sormia. Niin oli ihan hyvä ratkaisu tehdä semmoinen. Niin. Ja toi video, kun tästä ihmettelin, miksi se näytti, että siellä punainen valo vilkkuu, niin se nauhoitti, josta mä olin enemmän vahingossa pistänyt sen nauhoittamaan samalla, kun mä vaihdoin sinne akun. Joo, noi akkujen lataukset. Toinen on täynnä, toinen jatkaa latausta. Se hetki sitten niin alkoi virkuttaa, että se varmaan oli liian kylmä, niin pistin ne hetkeksi aikaa taskuun ja sitten pistin uusiksi lataamaan. Mä kävelin tuolta noin laavulta, vähän riutan laavulta. Se on sen 700 metriä tänne näin risteyskohtaan, missä viimeksi pysähdyin. Tuli melko kylmä, kun siellä pakkas tavarat ja ehkä olisi pitänyt jäädä lämmittelemään, mutta ajattelin, että tässä tulee lämmin, kun lähtee kävelemään. Niinhän se on. Joten nyt mä lähdenkin seuraamaan Kaarnan polkua. Ja toki on Edvardin kivi jossain vaiheessa.
Tuolta mä siellä alun perin tulin. Ja täältä sitten jonnekin. No niin. Uutta polkua. Tää on varmaan se pääsee Eetviarten kivelle. Täällä on taas vähän myrsky tuohon ja tuolta pääsee alta kyllä, mutta mulla on tuo näihin kamera tuolla kypärän päässä. Mistähän muun pitää kiertää? Hervanan kyltit. Ja aika latumerkinnät, mutta ei, nyt ei ole latu kyllä. Kartan mukaan tonne sitten Evertin kivi täällä jossain. Siinä taitaa olla tulossa edestäpäin Evertin kivi. Jaa, okei. Latutalkoitujen kunniaksi. Okei. Olisi ollut kiva vuosukuvista, että minähän vuonna on Evert tehnyt niin paljon latuja sitten. No, on kyllä aika hieno. Joo, ihan nyt hieno kyllä. Sitten se on kartan, no, riippuu kartasta, mutta jonkun kartan mukaan tästä pääsee vielä sitten jatkaa matkaa eteenpäin. Ja se on mun tavoitteeni. Ainakin tässä näkyy, että joku muukin on jatkanut matkaa tonne päin. Sinne lähden. Joo. No niin, tänne siis. Tämä on jossain sen, tai Even, ensin mä katsoin, tulin jonkin verran sieltä Evertin kiveltä eteenpäin ja katsoin nyt karttaa, niin kännykällä, niin mun pitäisi olla enemmän tuolla päin aika paljonkin, että täällä ei ole mitään karttoja mukaan, mutta on täällä jotkut polut. Mutta mä suuntaan nyt tonne päin hiukan. Joo, mä oon tänne koukkurahkaalla nyt ja seurasin hetken aikaa näitä mountainbike-renkaan jälkeen, mutta ei näin vielä oikeaan paikkaan. Mun pitää lähteä suoraan tonne päin. Sinne varmaan aika jonkin verran, 500 metriä varmaan ainakin metsään poikki. Siellä näkyy tie. Olen saapumassa taas sivistyksen pariin. Tämä kompassi on kyllä kätevä. Jos ei kompassi olisi ollut, niin olisi joutunut vähän väliin katsoa kännykästä suuntimaa. Nyt oli kompassi, niin ei tarvinnut ottaa hanskoja pois kädestä kertaakaan tämän näin seikkailun aikana. Joo, mitenkäs me pääsee? Tänne asti mä oon tullut taukotakki päällä, mutta nyt alkaa taas sen verran lämmin, että uskaltaa ottaa taukotakin päälle pois päältä ja pistää reppuun se. Sormet on ihan lämpiä, mutta varpaat pikkasen kipristää ja varpaat on pikkasen kylmä. Ei pahasti vielä. Tää polku tuntuu loputtomalta, tai tie. Maisemat ei vaihdu mihinkään. Pientä lumikerrossa, että jokainen askel on normaalia raskaampaa jonkin verran. Tuolta näyttäisi olevan risteys, mistä käyn vasemmalle.
Kyllä mulla on seuraavaksi nyt niin tavoitteena vaan päästä siistyksen pariin, että saan kyydin pois. Siihen 104 tuntia tai 2 alkaa tulee hiukka hämärä täällä jo, niin ei voi ihan järjettömän pitkää lenkkiä enää tehdä. Joo, tuolta vasemmalle. Ja siis niin, tällä hetkellä olen menossa kohti umpikujaa, että tänne ei autolla pääse mitenkään. Mut täältä pääsee sitten polkua pitkin metsän halki toiselle tielle, ja se näyttää liittyä menevän isompaan tiehen jossain kohtaa. Niin toivon, että sieltä pääsee sitten niin, teille, jotka on aurattu, ja voi soittaa sitten kyytiä kotiin. Tai siis ei mun mikään hätää sinne saa, että jos tässä nyt kestää vaikka muutama tunti vielä, niin mulla on otsalamppu, jossa näitä akkunäyttää on puolessa välissä. Mutta pienelläkin teholla siitä saa hyvää valot. Ei tässä mitään hätää ole. Mutta sitten kun tulee pimeätä, niin sitten ei enää pysty streetjeihin pistää kameraa tai GoProsta tavaraa, niin menee vähän niinku osa siitä innosta pois. No niin, nyt päästiinkin tielle, josta kukaan ei ole mennyt pitkään aikaa. Mutta kartan mukaan niin täältä pääsee polkua pitkin sitten eteenpäin. Siinä oli jonkun isomman eläimen jäljet. Toivotaan, että on hirvi. Muuta en tiedä näistä. No eikö hirvi ole? No niin, GoProsta loppuu akku. Mutta joo, joku isompi eläin on tosta mennyt. GoPron akunvaihto. Taitaa olla jäniksen jälkiä vaan, mitä menee isommat tiedot, mitä täällä on. Ainakin täällä on jäniksen jälkiä muiden jälkien joukossa. Sitä en tiedä, onko täällä pelkästään jäniksen jälkiä, mutta joo. Nyt tämä tie loppuu ja mä käännyn tänne vasemmalle päin. Joku polku, mikä vie mut Ruutanan järvelle ja sen ohitse. Ja sitten sen takaa tulee toinen tie, mikä mä toivon, että se on vähän isompi. Siellä näkyy Ruutananjärvi. Eikä sitä pääse alas. Hyvin varovaisesti. Joo. Eikä polku menee tämän järven ihan rantaviivaa pitkin ja kiertää tämän näin. Ja sitten sen jälkeen pitäisi aika lähellä jo tie. Tämmönen pikkujärvi. Ihan söpö. Tämä on kiva vaikka tuolla kesällä katsoa. Joo. Täällä on ihan joku tuoli ja joku nuotiopaikka. En tiedä onko virallinen. En ole katsonut, mutta on tähän kivan näköinen paikka tosiaan. Voisi olla keväällä tai kesällä katsoa. Mulla on vielä matka jatkuu. Niin, se pimeys hiipii tänne metsään. Mä oon nyt semmosella polunpätkällä, missä kukaan ei ole mennyt yhtään kertaa vielä, niin on vähän kompassia käyttäen suunnistan tällä hetkellä, että kyllä se tänne päin pitää mennä ja täällä tulee piakkoin tie vastaan. Ja niin kuin toivon, että siinä tiellä on jo auraukset. Tai sitten pitää jatkaa matkaa. Ja otetaanpa hiukan korjausta äskeiseen, että
Mä oonkin poistunut polta nämä. Voitaisiin mennä tosiaan niin suoraan tuonne päin, että pääsen polulle kautta tielle. Että sen tien mukaisesti. Ehkä menen hiukan taaksepäin ja käyn sitten pohjoiseen. Ai. Huhhuh. Onneksi ei käynyt pahemmin. Pistäänpä tämä vaikka talteen, niin löydän tämän kaatumisen GoPron arkistoista. En mä kauas ollut tullut, mutta tässä on sellainen Y-risteys, mistä enemmän en edes ole huomannut, että se on Y-risteys, niin tästä käännyin vasemmalle, kun se oikea tie meneekin tuonne oikealle. No niin, joten tänne jatkuu polku. Nyt saavun tänne tielle ja sitten jännitään, että onko tämä aurattu. Oi. Tietä ei ole aurattu. Noniin. Eipä tässä mitään. Siinä olisi tässä vaiheessa GoPron pois, niin tästä ei en pistä enää streetviewin mitään. Pieni lepotauko. Kaivan otsalampun jo valmiiksi. Alkaa tulla vähän pimeä. Ja katson, että missä on seuraava tie, minne pitää suunnata. Noin. Nyt on vettä juotu. Pistetty yksi jäätynyt vesipullo takin sisään. Ja katsottu, että mitä nyt tehdään. Niin mä teen semmoisen tyylisen ratkaisun. Mä jatkan suoraan tietä pitkin, että tässä menisi on polku jostain tuolta, mistä pääsee ehkä hiukka lyhyempään matkaa toiselle tielle, mutta tää on varmempi. Mä jatkan tätä näin tietä pitkin, niin tää pitäisi liittyä isompaan tiehen niin jonkun matkan päästä. Nyt alkaa sen verran hämärää jo, että GoProllakaan ei saa mitään kunnon videota varmaan. Tää on ihan hyvä paikka lopettaa tämä streetviewin videon kuvaus ja nyt vaan koittaa päästä kotiin. Nyt on otsalamppu otsalla, niin voi pistää eteenpäin, kun tulee vähän pimeämpää. Ja myöskin niin tämä tiellä ei ole juurakkoja, mihin voi kompastua, niin minimoidaan riskit. No niin, nyt mennään. Hämärää on, mutta ei ole pimeätä vielä. Ei vielä tarvitse otsalampua. Ja tämä on taas tämmöistä tietää, että maisemat ei vaihdu. Ihan samanlaista tietää näin. Hyvin, sinänsä jaksaa hyvin, mutta huomaa kyllä, että lihakset on vähän väsyneitä. Että katoin kelloa äsken, niin 15 kilometriä tullut käveltyä tänään suurin piirtein. Tässä vaiheessa ei ole ihan siisteintä maapohjaa ollut täällä. Ei ole mikään paha, mutta on täällä pikkasen lunta, mikä hiukka hidastaa. Mutta hyvä treeni. Sitten kun pääsee metsästä pois, niin sitten on hyvä. Tuossa oli äsken tuommoinen autojen kääntymispiste. Levennys oikein selkeä. Ja tässä nämä on mennyt jo autoja, että kyllä näyttää aika hyvälle. Että kyllä se sivistys sieltä löytyy vielä. Ei tässä mikään kiire ole ja ei saakka olla. Pikkuhiljaa mennään kohti isoja töitä. No niin, nyt tää yhdistyy isolle tielle. Ja tässä on mainitakin, että täällä on patikkareiti täällä. Kyllä. Joo.
Ja ei tämä vieläkään aurattua tietä ole, mutta tämä isompi tie yhdistyy vielä isompaan tiehen ihan hetken päästä. Täällä on pistää kyllä toi otsalappu päälle. Onkohan tässä latua? GoPron akku loppu. Kaipa sen voisi vielä kertaalleen vaihtaa. Tästä on ihan pitkä, lyhyt matka tuohon isoon tiehen. Niin. Joo, vaihdetaan vielä kertaalleen akku sinne. Niin. En tiedä yhtään millaista videokuvaa sieltä nyt on tullut, mutta joo. Saapahan siellä loppuun asti. Kappas mokoma. Tähän toimii. Joo, tämä akku on latautunut. Toi on melkein täynnä. Joo. Powerpack täällä näin ja yhteensä 3 akkua. Niin tällähän saa kyllä ton noin ihan jatkuvan kierron pystyyn, että pystyy tekemään miten pitkiä reissuja tahansa. Kätevää. Hyvä tietää. Siinä on sitten tämmöinen seuraava iso tie. Nyt katsotaan, onko se aurattu. Täälläkin on merkit, että matkapolku tai kävelypolku. Kyllähän tämä aurattu on jo. Nonni. Ja on soitto, että noin vartin päästä mulle tulee kyyti jonnekin tän tien varrelle. Niin mä jatkan tästä näin itään, ja että pääsen lähemmäksi noutajaa ja myöskin, että mulla pysyy lämmin. Jos mä pysähdyn tänne, niin tulee kylmä, niin pitää jatkaa matkaa. Varusteet on ollut ihan hyvät kyllä, että ei ole kylmä ollut. No, sitten tietenkin on pitänyt käsiä pois hanskasta, kun mä otan tätä videota, niin sitten että on ollut kylmä, mutta varpaat on ihan sulat, ei ole yhtään kylmiä tällä hetkellä. Siellä kun taukoa piti ja söi ruuan, niin siinä ei vähän kylmättä, mutta liikkeelle lähtö auttaa. Nyt on alkanut ikävästi tuulee, mutta silti on ihan lämmin. Ihan onnistunut reissu. No niin, sieltä taitaa kyyti tulla. Eli mä toivon niin. Joo. No niin. En jäänyt metsään. Vähän on huulissa kylmää jo, mutta ei väliä sillä. Kädet on lämpimiä ja jalat on lämpimiä. Väärä hälytys. Ei ollut mun kyyti vielä. No niin, seuraava auto. Olisikohan tämä nyt oikea? Moro!